Olga Kucherenko. Tämän kauden ykkösnainen hyppyvuorossa. Kucherenko, joka on tällä kaudella hypännyt 7.13. Euroopassa on 3 naista, jotka ovat 7 metriä selvittäneet. Kucherenko lisäksi Venäjän Darja Klishina ja sitten Ludmila Kolchanova. 6.60. Ja sillä Kolchanova johtaa myöskin kilpailua. Pituushyppy paikalle. Siellä hyppyvuorossa on Naide Gomez. 2 kertaa pituuden MM-kisojen 4. Hallissa voittanut ottelun sekä pituuden kyllä. Ottanut niissä arvokisavoiton ja kuuluu varmasti ennakkosuosikkien joukkoon. 6.60 tuloksella Ludmila Kolchanova johtaa kilpailua. Ja siellä on Olga Kucherenkon hyppy, mikä jäi sanomatta. Se oli 6.55. Hän on kilpailussa tällä hetkellä 6.64. Ludmila Kolchanova, Venäjä 6.60. Renata Medjosova, Slovakia 6.55. Olga Kucherenko samalla tuloksella jaetulla kolmospaikalla nyt, kun muita tuloksia ei ole vielä vertailuun käytettävissä. Karolina Klüftin avaus 6.28. Siinä tämän hetken naisten pituustilanne ensimmäisellä hyppykierroksella. Kaikki tietävät, mikä on Peleen oikea nimi, mutta sanopas Tapsami. Pituushyppy paikalle. Siellä siis jatkuu edelleenkin ensimmäinen hyppykierros. Ineta Radevica, Latvia, hyppyvuorossa. On ollut 2 otteeseen hallikisoissa 5. Eli erinomaisia hallitsusuorituksia häneltä ja hyviä suorituksia on myöskin tältä kesältä nähty pituushyppy paikalla, koska 6.76 on Radevitsan tämän kauden paras tulos. Ja siitä lähtee hänen ensimmäinen hyppynsä ja pitkä hyppyhän sieltä tuleekin. Siinä on Naide Gomezin ykköspaikka jopa vaarassa. Gomez johtaa tuloksella 6.64. Ja kakkosena Kolchanova 6.60. Ja nyt tulee sitten hyvä hyppy, niin hyvä. Askelmerkkiä vielä hivenen tarkemmaksi, niin pitkiä loikkia tulee. Ineta Radevica, Latvia, kilpailun ykköspaikalle. Tuloksella 6.73. Selän takana puhaltelee tosin yli 3 metrin myötä tuuli, joten jos tässä ennätyksiä tavoitellaan, niin tietysti tuulen pitää kyllä laantua paljon. Mutta kärkeen mennään. Naisten pituusfinaali jatkuu. Ja tässä on Olga Kucherenko, viime vuoden MM5. Avaus 6. Hän haastaa Ineta Radevican, latvialaisen, joka johtaa kisaa tuloksella 6.73. Pikkuhiljaa venäläisnaiset näköjään vertyvät, joskin Tatjana Kotova nyt tämän kauden tilasto 1, 7.13 hyppännyt Kucherenko kisan kärkeen. Mitäs muuten mikä vaikuttaa se, että takasuoralla on aika letkeä takatuuli, ainakin rennosti pystyy siellä vetämään. Vastaavasti sitten tietysti etusuoralla, maalisuoralla vastaista jonkin verran. Kyllä tietysti 4. aiturin niin tuloksenteon kannalta valitsee tuulet nimenomaan näin päin, koska tässä loppusuoralla se nyt tuntuu vastaiselta, oli mikä tuuli tahansa, siinä ollaan jo sen verran väsyneitä. Ja taakse kun saa myötäsen, niin se säästää jonkun verran energiaa. Ainoa haittapuoli on se, että jos tuulet on oikein kovat, niin se tietysti rytmillisesti laittaa vähän noita aitavaleja ahtaalle ja saattaa tulla tämmöistä sipsutteluongelmaa. Tyyni keli on tietysti aina 4. aiturin toiveessa. Laki jonkin verran vastaisia on mittarit näyttäneet, -1 hiukan päällekin. No olosuhteet ne ovat joka tapauksessa kaikille samat. Naisten pituushyppyyn ja siellä kilpailussa kakkosen oleva Ineta Radevica, joka avasi siis 6.73. Tässä hänen toinen hyppynsä ja Radevica ponnistaa siitä noin lennokkaasti jälleen. Komeita hyppyjä tulee latvialaiselta. Tässä on aavistuksen verran myötätuulta liikaa. Takana 2,1 metriä myötäistä. Se on niin pitkä hyppy, että se olisi jopa hänen ennätyksensä, mutta sellaiseksi 7 ja ottaa kilpailun ykköspaikan itselleen. Nyt liikutaan kyllä sellaisissa pituuksissa, että
mitalit alkaa olla aika lailla hyppysissä. Kova täytyy pituushyppykilpailu olla, jos tuohon löytyy 3 naista vielä edelleen. Kyllä, todella mielenkiintoinen nimi, joka hallissa nimenomaan on kunnostautunut nämä Radevica, mutta nyt siis 6.87. Ja sitten Ukrainan Viktoria Rybalko. 4 vuoden takainen EM4, tällä kaudella 6.73. Avaus yliastuttu. Loisto-olosuhteissa päästään naisten pituusfinaalia hyppäämään. Ja se kyllä tarkoittaa pitkiä potkuja, kuten tässäkin. Rybalko liittyy mukaan mitalitaisteluun tässä vaiheessa. Arvokisamitalia hänellä ei vielä ole, mutta tuo tilanne saattaa tämän illan myötä muuttua. Ja kyllä myös muuttuu tuo kärkitaistelu sikäli, että Rybalko täräyttää 6.78 ja menee kilpailussa tässä vaiheessa 29 ja siirtyy tuossa vaiheessa kilpailussa kolmanneksi. Näiden Gomes on nyt tuloksella 6.68 vasta naisten pituuskilpailun 5. Ineta Radevica Latvia johtaa tuloksella 6.87. Olga Kucherenko Venäjä 6.84. Viktoria Rybalko Ukraina 6.78 ja Naide Gomes. Ja tulee pitkä hyppy. Tulee pitkä hyppy 4. kierrokselta. 3. hyppy oli Tuulet ovat ainakin tässä tapauksessa tyyntyneet sananmukaisesti, koska nolla tuulissa Naide Gomes venyttää ja sieltä tulee hyppy, joka saattelee Naide Gomesin tämän. Mutta 6.92, katsotaan ja verrataan. Kyllä se menee kakkospaikalle, koska Radevicalla on toinen hyppy parempi, eli täsmälleen sama tulos, mutta Radevican pöytäkirjauksessa on 6.87 ja Gomesilla 6.68 kakkosena kilpailussa. Tässä Venäjän Olga Kucherenka. Kauden tilasto 1 tuloksellaan 7.13. Naisten pituuskilpailu tiivistyy kyllä tuossa kärjessä nyt sinne. Tietysti joku saivartelija voisi sanoa, että olihan siinä vielä reilut 2 senttiä varaa, mutta hyppy kantaa 6.84 ja venäläinen on kilpailussa 3. Sen voi tasaisessa kilpailussa. Se riittää tällä hetkellä vasta 5. sijaan, niin että Radevica saa edelleen jännittää. Askelmerkki-ongelmia myöskin tässä finaalissa, joutui 3. viimeisellä askeleella aika paljon harppaamaan päästäkseen edes lankun etureunaa ja siitä rytmistä on hankala ponnistaa. Viktoria Rybalko on kilpailussa 4. Hänen tuloksensa on 6.78. 6 sentin päässä on pronssinainen Olga Kucherenko. Ineta Radevica johtaa, Naide Gomes toisena. Molemmilla sama tulos. Radevican pöytäkirjaus parempi toisen hypyn osalta, se on 6.87, kun se on Gomesilla 6.68. Tässä ratkeaa sitten, pystyykö Viktoria Rybalko nousemaan vielä mitalikamppailuihin mukaan. Siitä lähtee hänen viimeinen hyppynsä, eikä silläkään mitalisijoja kutitella. Näin ollen 6.78, jonka Rybalko hyppäsi toisella hyppykierroksella. Hyppy ja se pudottaa siitä sen 25 senttiä heti kättelyssä pois. 6.65. Ukrainan Viktoria Rybalko on pituuskilpailun 4. Mitalit on jaettu. Järjestys on epäselvää. Radevica, Gomes, Olga Kucherenka. Siinä on vuoden 2010 naisten Euroopan mestaruuskisojen pituuden mitalinaiset. Ja 29-vuotias Ineta Radevica jännittää. Saako hän tässä yllätysvoiton? Siksi sitä voi luonnehtia. Hän on hypännyt jo maansa ennätyksen 6.92. Toinen hyppy on parempi kuin Naide Gomesilla ja nyt sitten Olga Kucherenka. Euroopan tilasto 1 tältä kesältä 7.13 meni Sotsissa toukokuun lopulla. Hän on viime kesän MM5. Ei ole ihme, että Radevica nyt jännittää, koska kyllä Kucherenkalla on eväät hypätä 7 metriä, jos kaikki osuu kohdalleen.
Olosuhteet ovat kohdallaan, puitteet ovat mainiot, alla nopea mondo, selän takana myötäinen tuuli, ilmassa lämpöä, illan jo tummettua yli 20 astetta. Tästä ei pituushypyn puitteet enää paljoa parane ja vielä tuolla takasuoran varrella tänään mukavasti yleisöä. Se katsomo on lähes täynnä. Olga Kutserenko tarjoilee heille nyt sitten viimeisen hyppynsä. Aika rytmikästi hän tulee, mutta tästä tulee limbo ja näin. Venäläisten suuret odotukset, puhuttiin jopa kolmoista. On suurissa vaikeuksissa hänkin. Ja Naide Gomes on sitten pituushyppy paikalla. Ja tämä on nyt sitten todella mielenkiintoinen hyppy, koska hän on siis tuloksella 6.92 kilpailun kakkosena. Hänen toiseksi paras hyppysä on 6.68, kun se on kilpailua johtavalla Ineta Radevitsalla 6.87. Joten jos Gomes hyppää paremmin kuin 6.87, eikä tietysti paranna tulosta, niin hän vuorostaan olisi kilpailun ykköspaikalla, joten onpa jännittävä naisten pituushyppykilpailu. Naide Gomes, hyviä näyttöjä hallista ottelijana, pituushyppääjänä. Näyttöjä myöskin sillä tavalla, että MM-kisoissa pituushypyssä 2 kertaan hän on ollut 4. Nyt tulee mitali ilman muuta, mutta minkä värinen. Naide Gomes, Portugalia, hänen viimeinen hyppynsä. Ja sekin menee läpijuoksuksi. Se tietää silloin sitä, että saadaan varsinainen pommi Euroopan mestaruusojen mitaleista. Tässä voi sitten jo nautiskella Inet, Euroopan mestari, hypättyä maansa ennätyksensä. Saapa nähdä vieläkö sitten löytyy potkua tähän viimeisen kierroksen hyppyyn. Mikä on, ettei löytyisi. Vaikkapa päälle 7 metrin, kun voi rennosti tulla ja ladata tästä viimeisen hypyn. Ja kyllähän komean hypyn siitä lataa, mutta vähät siitä. Latvian Ineta Radevica, 29-vuotias urheilija, on nyt Euroopan mestari. Häneltä parhaat suoritukset ovat hallissa sieltä EM-5, MM-6, mutta nyt sitten tulee todellinen jymypaukku Barcelonan illassa 2010. Hän on pituushypyn naisten Euroopan mestari uudella Latvian ennätystuloksella 6.92. Naide Gomes tosiaankin uusi 4 vuoden takaisen temppunsa EM-hopealla kauden parhaallaan. Piti yllä venäläisten hyppymaajien, että hän on tänään joka oli totta kai kovin innoissaan tästä voitosta. Oli odottanut, että voisi täällä hypätä hyvin, mutta näin hyvin sekin tietysti oli bonuksena. Sanoi, että tunteet ovat tietysti pinnassa ja huomenna hänellä on jo vuorossa tietysti kolmiloikan karsinta, joten palautumisessa tulee pieni kiire, mutta oli ennen kaikkea tyytyväinen, että pystyy ottamaan tämän komean Euroopan mestaruuden.